Hei, minä olen Helena Pakkanen ProAgria Etelä-Suomesta ja tämän esityksen aiheena on peltoluonnon monimuotoisuus, toimenpiteet tällä uudella ympäristökorvauskaudella. Eli tosiaankin esityksen sisältöä tässä vielä vaihtoehtona peltoluonnon monimuotoisuustoimenpiteessä on monimuotoisuuspellot, kerääjäkasvit, saneerauskasvit, viherlannoitusnurmet. Käsittelen korvaussummia ja ehtoja. Peltoluonnon monimuotoisuustoimenpide on yksi näistä monista vapaaehtoisista toimenpidevaihtoehdoista, joita viljelijä voi valita sitoutuessaan ympäristökorvausjärjestelmään. Ja tämän toimenpiteen tavoitteena on lisätä peltoaiden kasvi- ja eliölajiston monipuolistumista ja sitä kautta tukea kestävää kasvintuotantoa. Ja toki nämä toimenpiteet hoitavat samalla maisemaa ja tuovat eri eläinlajeille ja kasvilajeille uusia elinympäristöjä. Ja toki on muistettava, että nämä myös tukevat vesien suojelua. Useat näistä vaihtoehdoista ovat kasvipeitteisyyttä lisääviä ja sitä kautta hillitsevät eroosiota ja ravinnekuormitusta. Ja maisema ja arvot ja vaihtelevuus, väriläiskät maisemaan, niitä tuo tämän toimenpiteen maisemapellot erityisesti, mutta näillä kaikilla vaihtoehdoilla hyvin monipuolisesti erilaisia myönteisiä vaikutuksia, jotka kokonaisvaltaisesti hoitavat ja tukevat maaseutuympäristön hoitoa. Tässä diassa näkyy vaihtoehdot ja niiden korvaustasot. Eli monimuotoisuuspellot, joita on kolmea eri tyyppiä, niitty- ja lintupellot, riistapellot ja maisemapellot. Niillä on 300 € per hehtaari per vuosi, kerääjäkasveilla 100 €, saneerauskasveilla 300 ja viherlannoitusnurmilla 54 € per hehtaari per vuosi. Monimuotoisuuspellot, eli tässä näiden kolmen toimenpiteen yhteisiä velvoitteita ja mitä niihin liittyy. Eli pääsääntöisesti pitäisi pyrkiä käyttämään kotimaisia kasvilajeja ja kotimaassa tuotettua siementä. Toki tuolla niittypeltojen osalta, lintupeltojen osalta kasvilajivalikoima, mitä tällä hetkellä asetuksessa on esitetty, niin siellä on aika paljon myös ihan ulkomaalaisia kasveja, mitä ei varmasti suomalaista alkuperää olevaa siementä löydy. Ja se, että monimuotoisuuspeltoja viljelijä voi ilmoittaa enintään 15% tukikelpoisesta peltoalasta. Ja se on nyt huomioitava, että myös jos viljelijällä on luonnonhoitopeltonurmia, niin luonnonhoitopeltonurmien kohdentamisalueella on 20% se yhteenlaskettu maksimiala, mutta sitten kohdentamisalueen ulkopuolella tämä 15% yhteenlaskettu voi olla. Ja kun monimuotoisuuspeltoa perustaa, tosiaan suorakylväsäänkeen on sallittu, mutta edellisen vuoden nurmeen ei saa perustaa. Ja nämä voidaan perustaa erilaisina kaistoina. Kaistojen leveys on oltava yli 3 metriä leveä, sillä alle 3 metriä leveät ovat sitten suojakaistoja ja kuuluvat peltolohkon pinta-alaan. Ja tosiaankin monimuotoisuuden kannalta olisi hyötyä myös, että suurien peltoaukkeiden keskellä olisi kaistoja, joissa kasvaa jotain niittykasveja tai mitä se sitten onkaan näitä monimuotoisuuspellon vaihtoehtoja, koska kaikki tällaiset kuitenkin tuo hyönteisille, linnuille ja kaikille mitä siellä liikkuu eläimiä, niin uusia elinympäristövaihtoehtoja ja kulkuväyliä. Ja näiden monimuotoisuuspeltojen osalta on huomioitava, että ne täyttää talviaikaisen kasvipeitteisyyden vaatimusta, mutta päällekkäistä korvausta ei makseta. Monimuotoisuuspeltojen perustamisen yhteydessä kannattaa katsoa sieltä hakuoppaasta ne typpi- ja fosforilainoituksen enimmäismäärät, mitä näillä saa käyttää. Kasvuston niitto ei ole pakollista, mutta kun niittypeltokin voi olla siellä useita vuosia, vähintään sen 2 vuotta, niin puiden ja pensaiden kasvu on estettävä. Ja aina on muistettava se, että jos lohkolla on vaikea rikkakasviongelma, niin silloin on vuosittain niitettävä. Eli sitten näihin vähän yksityiskohtaisemmin näihin monimuotoisuus
niittypeltovaihtoehtoihin. Eli niittykasvi pellossa voi tai pitää olla heinäkasvia, ja nämä vaihtoehdot, mitä tässä on, tai nurmiröli, lampaannata ja jäykkänata, nehän luontaisesti viihtyy aika karuillakin kuivahkoilla, joten niittypelto kannattaa perustaa sinne ehkä vähän kuivemmalle, karummalle lohkolle, mikään reheville alueille. Usein käy niin, että vain rikkakasvit siellä enemmän viihtyy ja nämä niittykasvit siellä häviää sitten, eikä pärjää siinä kilpailussa niiden rikkakasvien kanssa. Ja tosiaan siinä voi olla seoksessa yksivuotista, esimerkiksi hunajakukkaa. Se on ihan hyvä siinä alkukasvun lähdön tukena. Se kuitenkin yksivuotisena häviää sitten vuosien saatossa. Toki voi kyllä siementää myös sinne. Mutta joka tapauksessa sinne on myös kylvettävä monivuotista niittykasvia. Esimerkiksi tässä listalla harakankello, puna-ailakki, ahdekaunokki, purtojuuret ja niin edespäin. Ja esimerkiksi tuo nyt sitten päivänkakkara, jos on vähän rehevämpi lohko, niin päivänkakkara kuitenkin kilpailee kohtuullisen hyvin sitten näiden vähän aggressiivistenkin rikkakasvien kanssa. Ja se, että nyt tosiaan tämä lintu-näkökulma on tullut tällä kaudella mukaan näihin niitty, eli voidaan myös tukea lintujen ruokailua. Ja tässä nyt on asetuksessa, ainakin tällä hetkellä asetusluonnoksessa mainittu kasvilista, mitä sinne voidaan kylvää. Et toki täällä on tällaisia hyviä siemenlajeja, pellavaa, tattaria, rypsiä ja rapsia, jotka on tuttuja, kuminat. No viljat myös, niitä voidaan kylvää. Toki viljojen siemenmäärää on rajoitettu siihen 50 kiloon hehtaaria kohden. Ja niitty- ja lintupellot on säilytettävä samalla lohkolla vähintään 2 kasvukautta. Ja päättämisen voi toisena vuonna tehdä 1.9. alkaen, mutta mieluiten vasta mahdollisimman myöhään syksyllä tai vasta sitten seuraavana keväänä. Ja toki tällainen, mikä näistäkin sitten se kasvusto siellä on, niin se tarjoaa talvella sitten taas riistalle ruokaa ja tuo sitä samalla sitä vesiensuojelullista etua, että jos siellä on se nurmipeite ympäri vuoden tai että se säilytetään sen seuraavaan kevääseen asti. Ja toki jos lohkolle kylvetään syyskylvöinen kasvi, viljelykasvi sitten sen päättämisen jälkeen, silloin voi päättämisen tehdä 15. heinäkuuta alkaen, ja tällä voidaan myös käyttää sitten jo kemiallista kasvinsuojelua. Ja näiden hoidossa tosiaankin se niitto on sallittu, mutta vasta 1.8. jälkeen, kun lintujen pesintä on ohitte ja sadon saa hyödyntää, mutta se on muistettava, että näitä ei saa laiduntaa. Sitten mennään riistapeltoihin. Riistapellot on ollut edellisellä kaudella hyvin suosittuja ja varmaan tällä kaudellakin tulee näitä taas uusia lohkoja. Ja riistapellossa on vähintään oltava 2 kasvia ja se, että siellä voi olla se heinäkasvi tai apila monivuotisena, mutta siinä on myös kylvettävä jonkun yksivuotisen kasvin siemeniä vuosittain. Ja tosiaan kylvön voi tehdä jo syksyllä, jos on syysitoinen kasvi. Tässä myös voidaan tosiaan kylvää kaistoina. Niitä saa kaistakylvöissä, niin saa mielenkiintoisen näköisiä, saadaan korkeampaa suojakasvustoa peltokanalinnuille ja sitten saadaan myös sitten ehkä helpommin hallittua tätä mahdollista hoitotoimenpiteitä, mitä tarvitsee tehdä. Ja riistapeltoa ei yleensä kannata valtavan isona perustaa, vaan sellaisia muutaman aarin laikkuja, koska usein sitten käy niin, että riista ei kykene sitä kaikkea syömään ja sinne jää paljon sitten peltoon sitä mätänemään. Et tosiaankin vielä vähän siitä riistapellon sijoittamisesta, eli sinne syrjäisille lohkoille, metsän reunoihin, kosteikkojen läheisyyttä ehdottomasti kannattaa perustaa ja yleensäkin pois houkuttelemaan niitä eläimiä sellaisilta alueilta, minne niitä ei toivota menevän. Ja näissä korvausehdoissa jo on mainittukin sitten, että ei vilkasliikenteisen tien läheisyyteen saa perustaa. Ja toki muistettava, että erikoiskasviviljelmien läheisyyteen ei pidä niitä perustaa, sillä kuitenkin esimerkiksi kaalikasvit on suurta herkkua hirvieläimille ja jäniksille. Mutta tässä alla kuitenkin listaa, mitä sinne riistapeltoa voi kylvää.
tässä on kuitenkin monipuolisesti vaihtoehtoja eri eläinlajeille. Ja se vielä tästä riistapellon niin kuin hoitamisesta. Ja että tosiaan muokata ei saa muulloin, kun se on kasvuston perustamisen ja päättämisen yhteydessä. Ja se tosiaankin, kun se päättämisen saa vasta sitten tehdä seuraavana keväällä. Että se on se yksi kasvukausi plus talvi. Ja se, että tämänkin saa niittää, mutta se on muistettava, että se sato on käytettävä riistan ruokintaa. Sen voi vaikka nostaa seipäille, jos haluaa, ettei se jää sinne maahan ja on sitten helpommin talvisaikaa riistalla käytettävissä. Sitten maisemapellot. Maisemapelloilla on sama kuin riistapelloilla, että se on tosiaan se yksi vuosi vähintään ja se yksi talvi, mutta nämäkin voi olla samalla lohkolla useita vuosia, kunhan tulee niitä perustamistoimenpiteitä aina tehdään silloin keväällä. Ja se on muistettava, että maisemapellon ja riistapellonkin kasvilajeissa on hyvin paljon sellaisia samankaltaisia tai samojakin lajeja, joilla on sitten huomioitava, että nämä voi toimia myös sitten riistapeltoina. Ja tosiaankin kaikki oikeastaan nämä vaihtoehdot, ne on maisemallisesti hienoja vaihtoehtoja ja sen puoleen erittäin myös suositeltavia. Ja tämän myös tosiaan voi perustaa edellisen vuoden nurmeen, tai siis ei saa perustaa edellisen vuoden nurmeen, mutta tosiaan syyskylvöiset voidaan kylvää jo edellisenä syksynä. Ja tässä näkyy sitten kasvilistaa. Hunajakukka on yksi varmaan ja auringonkukka, mitä on erittäin suosittuja. Ja toki tuolla kun katsotaan sinimailainen perseenapila, muun muassa ruisvirna ja mesikät ovat typensitoja kasveja, että näillä saadaan sitten myös sellaista maanparannusvaikutusta samalla, vaikka onkin aika lyhytaikainen. Ja tosiaan eri lajeja, kun kylvää, niin silloin saadaan pitkään sitä kukkivaa kasvustoa koko kesäkaudeksi ja pitkälle syksyyn. Esimerkiksi hunajakukka kukkii hyvin pitkään. Sitten mennään kerääjäkasveihin. Kerääjäkasvit tosiaan, jos ajatellaan puhtaasti kerääjäkasvi, se on viljelykasvin jälkeen kylvettävä kasvusto, joka hyödyntää ja pidättää tehokkaasti satokasvilta maahan jäänyttä typpeä. Mutta toinen vaihtoehto on niin sanottu aluskasvi, joka voidaan kylvää satokasvin yhteydessä tai viimeistään orasvaiheessa. Eli tämä on se vaihtoehto, jota viljakasvustoissa käytetään pääsääntöisesti. Ja tosiaankin molemmille toimenpiteille maksetaan korvausta. Ja kerääjäkasvi on kylvettävä viimeistään 15.8. mennessä. Ja se kasvustoa on kylvettävä koko sille kasvulohkolle. Ja tosiaankin, kun nämä on aluskasvit erityisesti, kun on pääsääntöisesti nurmikasveja, niin niillä ei saa perustaa seuraavan vuoden nurmea. Sitten kerääjäkasveja, kun nyt miettii, se on monella aika uusi toimenpide, niin kannattaa miettiä, mitä sinne laittaa. Ja siemenmäärät on myös sellainen aika arpapeliä, koska on vaikea ennustaa sitä itävyyttä, peittävyyttä ja miten siinä lohkolla sitten sen satokasvin kanssa, esimerkiksi aluskasvi, tulee toimeen. Eli se, että se ei saisi kilpailla voimakkaasti satokasvin kanssa, koska vaarana sit voi olla, että sadonkorjuun yhteydessä siellä on niin rehevä aluskasvi, että se on haittaa puintia. Ja toki niin kun kasvusto ei kuivu niin helposti ja voi tulla epätasaista tuleentumista. Ja se, että monesti nyt kuitenkin Italian raiheina esimerkiksi, mitä on jonkun verran nyt ollut käytössä, kokeilussa, niin usein se lähtee vasta sadonkorjun jälkeen voimakkaasti kasvaa. Ja silloin se on siellä lohkolla keräämässä sitä typpeä ja suojaamassa sitä peltomaata. Ja sitten tosiaankin on tärkeää, että se kerääjäkasvi tai aluskasvi peittää sen maanpinnan, jotta saadaan näitä maanparannusvaikutusta ja sitten sitä eroosiota vähennettyä. Ja tosiaan tässä vaihtoehto aluskasviksi, Italian raiheinä, muita heinä- ja nurmikasveja. Ja apila on tietysti paljon käytetty luomutiloilla, mutta tavanomaisilla tiloilla tulee hyvin äkkiä kasvinsuojelun kanssa sitä aika pahoja rajoitteita, joten se kyllä rajoittaa sitä viljelykasvin kasvinsuojelua. Mutta kerääjäkasvi tosiaan pitää olla nopeasti kasvava, itää nopeasti ja peittää nopeasti. Eli Italian raiheinä
sinapeit, öljyretikka. Ja sitten ihan joku esimerkiksi kaalikasveilla voi jotain ohraa käyttää. Siinä on kohtuullisen edullinen ja saadaan kuitenkin peittävää pintaa edullisesti ja siitä ei ole sitten taas haittaa siellä seuraavana keväänä. Ja tosiaankin keräjää ja aluskasvit olisi suositeltava pitää sinne kevääseen asti, jotta saadaan parhaimmat ne vesiensuojelulliset hyödyt ja saadaan sitä pintamaata suojattua sinne kevääseen asti. Ja tosiaan sitä vesistökuormitusta vähennettyä myös. Mutta tosiaan, jos tarvitsee se syksyllä päättää, niin sen saa aikaisintaan muokata ja kyntää 1.10. alkaen. Sitten mennään saneerauskasveihin. Saneerauskasvit on ihan tällä kaudella tavallaan uusi juttu. Ja näiden käyttö perustuu siihen, että niillä saneerauskasveilla, joiksi hyväksytään öljyretikka, valkosinappi, samettikukka. Näillä on maata puhdistava vaikutus ja ne hillitsee maaperälevintäisten tuholaisten ja tautien esiintymistä. Mutta tämä toimenpide todellakin on rajattu vain niille erikoiskasvitiloille, joilla on perunaa, sokerijuurikasta tai avomaan puutarha kasveja viljelykierrossa. Ja erityisesti tätä on aika paljon myös jo tutkittu tuolla sokerijuurikkaan puolella ja on kuitenkin niin kuin ankeroisten torjunnassakin kuitenkin ihan hyviä tuloksia paikotellen ollut. Ja se, että saneerauskasvi tosiaan täältä, jos esimerkiksi ottaa tuon öljyretikan, niin sehän on hyvin nopeasti kehittyvä ja se saadaan sitten jo tosiaan 2 kuukauden päästä kylvöstä muokata. Ja siinä voi tosiaan tulla sitten vaaranakin, että jos sen päästään liian pitkälle, niin siitä voi tulla rikkakasvi, jossa pääsee siementämään. Ja tosiaan samalla lohkolla saneerauskasvi voi olla enintään 3 vuotta. Sitten viherlannoitusnurmet, eli viherlannoitusnurmet on tuttu toimenpide jo edellisiltä tukikausilta ja luomuviljelyssä erityisesti kuuluu sinne kiertoon, mutta nyt tällä kaudella luomutiloille ei makseta viherlannoitusnurmista lisää, koska katsotaan, että se sisältyy siihen luomutilan viljelykiertoon automaattisesti ja siihen tuotantotapaan. Viherlannoitusnurmilla tosiaan on heinä- ja näiden typensitojakasvien seoskasvustoja ja vähintään 120% on sitä typensitojakasvia kylvettävä. Ja perustamisen voi tehdä tosiaan silloin kasvukauden alussa tai edellisenä vuonna suojaviljaan. Ja tämän kanssa voi ilmoittaa sitten 3 vuotena peräkkäin. Ja jos ajatellaan, että halutaan sitä lohkon kasvukuntoa parantaa, niin kyllä se kannattaa pitää mielellään se 3 vuotta, että siellä saadaan sitten esimerkiksi apilakasveista hyödynnettyä se maanparannusvaikutus. Ja toki sinimailasta tällaisia on myös monia muita viime aikoina otettu käyttöön ja kokeiluja ja ihan hyviä tuloksiakin on saatu. Ja tosiaan, jos edellisellä kaudella on jo viherlannoitusnormiksi ilmoitettu, niin voi ilmoittaa, kun tuo 3 vuotta huomioidaan. Ja jos sen sitten viherlannoitusnurmen kun päättää ja kylvää siihen syyshitoisen kasvin, niin silloin saa päättää aikaisemmin tosiaan, mutta muuten se muokkaaminen aikaisintaan siellä lokakuun alussa. Päättämisen saa tosiaan kemiallisesti tehdä syyskuun alussa, mutta mieluiten se kyntö mahdollisimman myöhään, jotta ei tule sitten niitä typpihävikkejä ja saadaan kuitenkin se typensidonnan hyöty maksimaalisesti hyödynnettyä. Ja tässä nyt listaa vielä näistä viherlannoitusnurmiin sopivista typensitojakasveista, eli tietysti talvehtimisessa apiloilla, kuten näillä muillakin, saattaa olla, niin kuin mailasilla olla ongelmia, mutta kuitenkin monesti sitten kannattaa myös lähteä kokeilemaan uusia lajeja ja kuitenkin noista rehumailasista on ollut joitakin aika pohjoisessakin hyviä koetuloksia ja kokeiluja, mitä on ollut, että on talvehtinut ja jos ajatellaan puna-apilakin usein sitten kuitenkin häviää sieltä pikkuhiljaa lohkolta, mutta kuitenkin kasvukunto pelloilla on kuitenkin se, mikä on tänä päivänä heikkenemään päin, joten sen puoleen on kyllä erittäin suositeltava, etenkin tiloilla, joilla on yksipuolinen viljakierto ollut, niin sillä saadaan kasvukuntoa kuitenkin hyvin parannettua. Välillä laittaa pariksi vuodeksi viherlannoitusnurmelle. Ja kannattaa aina satsata siihen pellon kuntoon.
Sitten tässä vielä näiden toimenpiteiden vertailua, eli tästä diasta löytyy nyt sitten, eli nyt muistettava, että täällä on tämä ympäristökorvausmäärä, ja sitten kun nämä on peltoalueilla, peltolohkoilla, niin sinne tulee perustukea, viherryttämistä ja LFAta. Ja se tietysti nyt muistettava tuolla monimuotoisuuspelloilla tosiaan, että se 15% on se niiden yhteenlaskettu saa enintään olla korvauskelpoista tukialasta, mutta sitten huomioitava, että jos ollaan siellä luonnonhoitopeltojen kohdentamisalueen ulkopuolella, niin silloin yhteensä voi olla 15% luonnonhoitopeltoja ja monimuotoisuuspeltoja. Ja tästä tosiaan löytyy näitä vielä koottuna, milloin saa päättää ja mitä toimenpiteitä on sallittua. Kiitoksia. Hei.